Eli Tuuli Jaltsen teijä ja Limingan koulutuskeskuksesta on ja valtion koulutoteja edustaja on Limingassa siis johtajana. Ja mulla on tämmöinen uudenlainen, erilainen esitys. Mä pian tämän mun suunnin tuolta meidän laatujärjestelmä kartan kautta. Saadaan mennä. Tämä on tänne hevosen saa. Siinä on joku näyttöisestä jotain. Sen verran mun juurista on Sallasta lähtöisiä ja Sallaan terkkuja, jos siellä katotta. Olen tehnyt Limingassa nytten 10 vuotta töitä ja sitä ennen ollut lastensuojelussa pitkään, eli on sosiaalityöntekijä koulutuksen. Toivottavasti saataisiin nyt toi. Anna, osaatko sä auttaa? Joo, ja valtion koulukodin siis edustaa näitä vaativimpia lastensuojelupalveluita. Ja mä ajattelin, että mä vähän ensin kerron meidän toiminnasta. Ja sitten kun tässä on paljon puhuttu systemaattisesta lastensuojelutyöstä ja uudenlaisesta tavasta niin kun johtaa ja ajatella, niin musta tuo oikein mainio on semmoinen käytännön esimerkki tälle päivälle. Eli valtion koulukodit, niin me muodostetaan viiden eri yksikön kanssa konserni. Eli meidän yksiköitä on tuo Sairaalan koulukoti Mikkelissä, Lakmaskote on ruotsinkielistä palvelua tuossa Tännaisissa. Sitten me Limingassa ollaan pohjoisin koulukoti ja vanhin koulukoti. Sitten Sippolan koulukoti on Kouvolla ja Kotkan välimaastossa ja Vuorelan koulukoti on tuolla Kiihdissä. Nuoria meillä on tällä hetkellä noin 130 paikkaa on yhteensä meillä koulukodeilla. Ja mehän ollaan tuolla THL valvovan käden alla ja sitten meitä opetushallitus myös tuolla ohjaa. Ja meillä on yksi yhteinen johtokunta ja sitten meidän lastensuojeluyksiköiden johtajat muodostetaan johtoryhmä. Ja tuollaisella organisaatiolla vedetään tätä meidän toimintaa. No meidän palveluista sen verran. Me tarjotaan erityistä huolenpitoa. Meillä kohta jokaisessa koulukotiyksikössä on erityisen huolenpidon osastoja. Meillä Limingassa tällä hetkellä on 2 erityisen huolenpidon osastoa. Kerron vähän tarkemmin kohta. Sitten meillä on niin sanottua normiosasto, kasvatusta ja hoitoa. Sitten me tarjotaan itsenäistymisharjoittelua. Meillä on yhteinen valtion koulukotien jälkihuoltoprosessi. Ja totta kai koulukotina niin meillä on tosi tiivisti tuo peruskoulu siinä koko sijoituksen mukaan. Me ollaan viimeisten vuosien aikana luotu yhteiset päihdehoidon prosessimallit. Sitten meillä on psykiatrisen hoidon mallit. Meillä jokaisessa koulukodissa niin toimii moniammatilliset tiimit. Ja tällä hetkellä meillä rekrytoija jokaisen yksikköön niin osa-aikainen lääkäri eli psykiatrivirka. Sitten meillä on psykologit, erikoissairaanhoitajat ja sosiaalityöntekijät. Eli tämmöisellä. Ja tietenkin erityisopettajat siinä tiiviisti mukana. Eli tiiviisti tehdään moniammatillista työtä. No sitten noista meidän nuorista. Eli lapset ja nuoret, siis iältään 12-18-vuotiaita ja
tulevat siis kuntien sosiaalityöntekijöiden päätöksellä joko kiireellisesti sijoitettuna tai huostaanotettuna. Ja meille tulee valtakunnallisesti joka paikasta ympäri Suomen nuoria. Ja suuri osa nuorista, niin ne on vakavasti traumatisoituneita, niillä on diagnosoitu käytöshäiriö, sitten on päihde- ja mielenterveyden ongelmia, neuropsykiatrisia ongelmia. Ja paljon on sitten koulunkäymättömyyttä, eli koulunkäynti ei ole kiinnostanut, ja sitten on paljon lähdetty hatkaan koulukotislangilla, eli karkaillaan, ja sitten myös aggressiivisuutta on, että liittyy paljon tuohon päihteiden käyttöön. Eli haastavien nuorten kanssa tehdään töitä. No, suurin osa meidän nuorista ohjautuu meidän erityisen huolenpidon kautta. Sanoisinko, että noin 95% tulee, puhutaan ehosta. Sosiaalityöntekijät kysyy suoraan ehopaikkoja ja he haluaa pysäytys kautta vakautusjaksoa sille nuorelle. Ja ne tilanteet on tosi vakavia sitten, kun ne nuoret meille tulee, ja se on se meidän ensisijainen tehtävä tuolla eho-osastolla, eli säätellä sitä nuoren tilannetta ja tehdä sitä arviointia siinä koko ajan, ja sitten saada koulunkäynti alulle. Ja jaksot tuolla eholla maksimissaan 90 vuorokautta. Että keskimäärä semmoinen reilu 2 kuukautta on se meidän eho-jakso. Että siinä ajassa sitten saadaan vakautettua tilanne. Ja arviointia tehdään tietysti siinä koko jakson ajan, eli se meidän moniammatillinen tiimi. Meillä on säännölliset lääkäri- ja psykologin käynnit on viikoittain siellä, että käydään juttelemassa nuorten kanssa. Sitten on tietenkin tehdään niitä oma ohjaajien kanssa, tehdään sitten erilaisia tehtäviä, ja se on hyvin strukturoitua se arki. Ja tietysti meillä on paljon resursseja siellä arjessa käytettävissä sitten, että siinä on aikuisia koko ajan nuoren kanssa sitten ympäri vuorokauden, niin on opettajat, ohjaajat, sitten on jo valvojat vielä erikseen. Ja eholla on sitten se koulun käynti tapahtuu siinä osastolla, ja sieltä niin nuoret ei poistu muuta kuin aikuisten kanssa sitten. Sitten me tuolla Limingassa alettiin miettiä 2009 vuonna, että voitaisiin tehdä jotakin vähän erillä lailla täällä meidän talossa, ja alettiin miettiä sitä nuorta, että se nuori voisi paremmin, ja sitten mietittiin sitä, että mitkä on ne keinot, että meillä olisi selkeät struktuurit talossa ja osattaisiin tehdä sen nuoren hyvinvointiin kaikkia. Ja me alettiin sitten kehittää tätä laatujärjestelmää. Ja tämä on ISO 9001, ja me saatiin 2010 laatusertifikaatti, ja sitten meillä on myös työturvallisuuden ja turvallisuusjohtamisen laatusertifikaatti OHS 18001. Ja se meidän toiminnan lähtökohta on tuo lapsi ja sen hyvinvointi, ja sitten me ajatellaan niin, että kaikki mitä me tuolla laitoksessa tehdään ja miten se nuori osallistuu tähän meidän toimintaan, niin niillä pitää olla vaikutusta ja sen pitää näkyä tuolla meidän toiminnassa. Ja me sitten alettiin yhdessä miettimään meidän työntekijöiden ja asiakkaiden kanssa, että miten me lähdetään viemään eteenpäin. No, ensinnäkin me rakennettiin tämä meidän kartta tähän, ja kaikki työntekijät osallistuivat tähän, ja nyt ollaan kehitetty niin pitkällä, että meidän nuoret osallistuvat myös mukavasti tähän meidän
toiminnan kehittämiseen. Et meillä oli esimerkiksi tänä syksynä strategiapäivässä, niin meillä oli omat kokemusasiantuntijat sitten osallistu johtoryhmään ja työsuojelutoimikunnan ja luottamushenkilöiden kanssa niin meidän strategiapäivä, ja siitä tuli oikein hyvä kokonaisuus. Ja miten me sitten osallistetaan, niin se, että me kerätään nuorelta aloitteita, me kerätään palautteita, meillä pyörii työtyytyväisyyskyselyt kuukauttaan, ja tietysti asiakassuunnitelman neuvotteluissa, niin niistä kerätään aina palaute. Samalla lailla sosiaalityöntekijöiltä kerätään suullista palautetta, ja kaikki hyödynnetään tänne meidän karttaan. Samalla lailla henkilöstöä osallistetaan ja kaikki kehityskeskustelut, kaikki työtyytyväisyyskyselyt, niin kaikki hyödynnetään tässä meidän toiminnan kehittämisessä ja se, että se kehittäminen näkyy siellä lapsen elämässä. No, yksi esimerkki on meillä semmoinen, mä näytän tässä nopeasti, niin meillä kokemusasiantuntijat, eli meidän nuoret, niin ne voi sitten tehdä aloitteita. Ja meidän aloitejärjestelmä on täällä kartassa, eli me tässä näkee, että työntekijät on tehnyt 60 aloitetta tälle vuodella, sitten nuoret on tehnyt 24. Ja tässä on yksi esimerkki aloitteesta. Eli työntekijä kirjaa, että nuori Hilla on toivonut esimerkiksi, että nuorten käyttöön hankittaisiin tämmöisiä painopeittoja ja se auttaisi fyysistä ja psyykkistä rauhoittumista. Ja sitten johtoryhmä on käsitellyt tämän aloitteen ja todennut, että ostetaan painopeitot. Ja sitten kun ne on hankittu, niin täällä merkataan sitten tämä aloite vihreiksi. Ja tänä vuonna nuoret on tehnyt ennätyksellisen paljon hyviä aloitteita. Nämä sitten käyvät, jos siellä koululla tulee nuorella joku ajatus mieleen, niin opettaja käy kirjaamassa. Tai sitten osastolla tulee mieleen, niin aikuinen ohjaaja käy kirjaamassa. Ja sitten mä käyn nuorten kanssa läpi, että miten se sinun asia on nyt edennyt eteenpäin. Millä mallilla olla. Tämä on semmoinen yksi. Ja sitten samalla lailla pystyy meidän työntekijä sitten tekemään aloitteita eteenpäin. Tämä on yksi semmoinen minusta hyvä esimerkki tuosta osallistumisesta. Sitten meillä on koulukodeissa ollut tosissaankin kokemusasiantuntijatoimintaa, niin 2014 meillä oli ensimmäinen pilottihanke kokemuksista voimaa -hanke, ja nyt on sitten tänä vuonna jo uusi startannut, että jatketaan tätä työtä, ja hyviä kokemuksia on kyllä ihan mahtavaa, miten nuoret on osallistunut meillä on ihan mukaan, että sieltä on tullut hyviä aloitteita, mitä sitten eri yksiköt on joutunut miettimään, että miten me voidaan yhtenäistä. Esimerkiksi nuorista tuli semmoista, että miksi vaikka Limingassa maksetaan eri suuruista kuukausirahaa kuin vaikka sairaalassa, ja sitten me katsottiin ja yhtenäistettiin meidän maksukäytäntöjä. Kun semmoiset asiat on nuorille tärkeitä, niin totta kai ne pitää olla yhdenmukaisia. Että tämä oli yksi hyvä esimerkki. Sitten näytän tuolta meidän mittaritasolta, mitä me asiakkaalta kysytään, eli kuukausittain meillä pyörii asiakastyytyväisyyskyselyt, ja nämä käy vaan johtoryhmässä aina läpi. Ja tänä vuonna voi katsoa, että tuossa on 50 asiakasta vastannut, ja aikaisempina vuosina, kun ei ollut tätä meidän karttaa, niin me saatiin ehkä joku 10 vastausta. Sitten me uudistettiin tätä niin, että aina kun meillä on palaverit, niin asiakkaat vastaa siinä kyselyjä, antaa palautteen, ja näin ollen saatiin sitten asiakkaalta sitten paremmin tietoa meidän palveluista.
Kaiken niin kuin lähtökohtana on, on tosissaankin se toiminnan, toiminnan kehittäminen. Mutta onko tässä lyhykäisyydessä esittely? Joo, kiitoksia. Kiitos. Olisiko kysymyksiä, kommentteja? Nyt ihan lyhyesti, että pysytään, saadaan pikkusen aikataulua kiinni, niin Teija Moisen tosiaan Lape-Lape-hankkeesta, niin musta olisi mielenkiintoista tietää, että kun te toimitte siellä vaativimpien palvelujen piirissä, että tuleeko teillä tai onko teillä niin kuin kokemusasiantuntijoiden kautta taas sitten noussut esiin sellaista tietoa, että mitä voisi paremmin tehdä peruspalveluissa tai siellä tosi varhaisessa vaiheessa, että niitä kokemuksia ja näkemyksiä olisi tosi hyvä niin kuin hyödyntää tässä jatkotyössä. Joo, on tullut esille, että meillä voi olla nuoria, joilla voi olla 15-20 sijoituspaikkaa takana ennen meitä. Eli siellä on, on todella monta sijoitusta taustalla. Sitä palautetta siis tulee lähinnä siitä nuorilta tietenkin, että kun aina pitää vaihtaa paikkaa ja ei saa apua. Ja sitten taas se positiivinen palaute, että kun saa aloittaa puhtaalta pöydältä, se on niin tärkeää sinne nuorelle. Mutta sanoisinko, että se suuri haaste, mikä meillä tänä päivänä on, niin on se nuorisopsykiatrian kanssa tehtävä yhteistyö. Ja sitten se, että kun ne ongelmat menee niin vaativiksi, että ne lastensuojelun keinot ei enää pysty auttamaan sitä nuorta, ja silloin tarvitaan sitä psykiatrista tukea, niin sitten se kokemus on tällä hetkellä, että se ei toimi. Että se on se vastaus, että no ei kuulu meille, että lastensuojelu hoitaa sen, mutta sitten, että meillä on vaan ne lastensuojelulain mukaiset keinot, millä me pystytään sitä nuorta auttaa sen meidän arki, niin siinä tulee se haaste sitten että kun haluttaisiin auttaa, mutta se, että suurin niin kuin ongelma on se, että on joko todella aggressiivisia, niin aggressiivisia, isokokoisia nuoria miehiä, että siihen tarvitaan niin kuin erityistä huolenpitoakin niin kuin vielä isompi resurssi. Ja sitten toinen, mikä on niin kuin haastavaa, niin on nämä nuoret tytöt, jotka viitelee itseään niin, että ne ei enää ole mitään pintahaavoja, vaan ne on todella niin kuin vakavia viitelyjälkiä. Niin sitten tuntuu, että kun siinä meidän arjessa se kuitenkin näyttäytyy siltä, että vaikka siinä on se tuki ja yritetään sitä tsempata ja miettiä, niin on meidän keinoilla, niin sitten tarvittaisiin kuitenkin vielä sen nuorisopsykiatrian niin kuin pönkkä siihen, että se tulisi sieltä apua ja ei tarvitse sitä lähetesysteemiä ja sitä, että pompotellaan ees taas, että käy OUSissa 2 päivää, sitten haetaan takaisin laitokseen ja sitten taas takaisin OUSia on taas 2 päivää. Että se on ihan niin kuin älytöntä tällainen hyvällä systeemi. Että minusta se ei niin kuin palvele ketään. Että jotenkin toivon, että kun tuolla Boxsterin tuolla loppuraportissa oli otettu se kannanotto siihen, että nämä nuorisopsykiatriset osastot ja koulukodit niin kuin tekisi tämmöisen uuden laitosmallin, niin mä niin kuin tähän haluaisin sen konkreettia, että minkälainen se oli ja miten se palveli kaikkea. Ihan niin kuin naurettavaa tämä nuoren niin kuin pompottelu. Ja sitten se, että luotettaisiin siihen asiantuntemukseen, että mikä sieltä niin kuin arjesta tulee. Että jos se nuori ei siinä arjessa pysty niin kuin toimimaan ja olemaan, niin meillähän pitäisi yhdessä ammattilaisilla keksiä keinoja siihen auttaa sitä nuorta. Se on minusta se suuri niin kuin, ja iso asia, mihin minä ainakin haluan tässä hankkeessa sen ratkaisun tai muutokseen tai se, että miten voitaisiin tehdä erillä lailla. Joo, kiitos teille tosi. Mukava oli kuulla teidän laatujärjestelmästä ja että te olette ottaneet nuoret mukaan sen toiminnan kehittämiseen. Kiitos. Täällä on täällä viittaus. Katsotaan, ymmärtääkö puheenjohtajan viittausta.
Valtion koulukodiklinikka on tehnyt hienot prosessit ja nuoret mukana strategiatyössä. Yes. Aivan mahtava homma. Kiitos teille. Mutta jatketaan kokemusasiantuntijoilla.